Olen tosiaan Ulpu Elonsalo, ylilääkäri tässä THL:llä ja kerron teille seuraavaksi Ukrainasta saapuvien parissa toimivien rokotuksista. Esityksen sisällössä käyn lyhkäisesti näitä rokotusten vastuutahoja, muun muassa tietynlaisia nyrkkisääntöjä, mihin oikeasti kannattaa kiinnittää huomiota, ja sitten erilaisista suojatarpeista MPR-tauteihin, polioon, kurkkumataan liittyen ja sitten pikkusen erilaisten ryhmien rokotustarpeita. Rokotusten vastuutahoista, niin lainsäädäntöhän määrää meillä sen, että työnantajan on huolehdittava siitä rokotussuojasta, mitä työolosuhteet vaativat. Ja kuntien on järjestettävä sitten puolestaan kansallisen rokotusohjelman mukaisia lasten ja aikuisten rokotuksia. Tämä on tämmöinen perusjako. Ja nämä työnantajan huolehtimista rokotuksista, niin tämä työn vaatima suojatarpeen arviointi tehdään siellä työterveyshuollossa ja työnantaja kustantaa ja työntekijä saa sen tarvitsemansa rokotuksen siellä työterveyshuollossa. Sitten kun me puhutaan tästä kuntien järjestämästä rokotustoiminnasta, niin siinä sitten katettaisiin esimerkiksi näitä tarvittaessa näitä ukrainalaisia majoittavien henkilöiden ja perheiden rokotussuojien täydentämistä ja sitten vapaaehtoistyöntekijöiden rokotuksista huolehditaan tällä tavoin. Ja sitten vielä erikseen muistetaan, että kunnat huolehtii näistä pandemia- eli koronarokotuksista ja antavat niiden suhteen ohjeita. Nyt se paikallinen sopiminen ja viestintä, en voi liikaa korostaa sitä, että kun on monta toimijaa, niin sitten se viestintä korostuu ja siitä tiedonkulusta olisi pyrittävä huolehtimaan mahdollisimman hyvin siellä kiireenkin keskellä. On mahdollista, että tullaan tarvitsemaan tämmöistä selkeää, tarvittaisiin ihan tämmöistä rauhoittavakin viestintää, jottei sitten hommat lähde laukalle, joko siellä työntekijöiden rokotusten suhteen tai sitten esimerkiksi kansalaiset saattaa ruveta jo esittämään kysymyksiä jossain vaiheessa, niin niihinkin on hyvä siellä sitten varustautua. Kansallisen rokotusohjelman rokotteiden käytön pelisäännöt pitää tuntea, eli pitää tietää, kuka saa tilata, mistä ja mitä ja millä periaatteella. Minkälaisista asioista pitäisi siellä pystyä sopimaan paikallisesti, jotta sitten kaikki sujuisi mahdollisimman jouheasti. Ja sitä varten meillä on ihan tämmöinen perussivusto olemassa tuosta rokotustoiminnan järjestäminen kunnassa, niin sieltä löytyy tämmöisiä yleisiä perussääntöjä, joita periaatteessa aivan samankaltaisesti nyt näissäkin tilanteissa noudatetaan ja pyritään toteuttamaan. Ja meillä tietysti THL on velvollisuus seurata kansallisten rokotusohjelman rokotteiden käyttöä. Ne eivät ole ilmaisia, vaikka ne ovatkin saajalle maksuttomia. Ne ovat valtion rokotteita ja me sitten hollaamme sieltä vähän sitä tilannetta. Ja seuraamme asioita muun muassa sairaala-apteekien ja lääkekeskusten kautta ja sairaala- ja apteekille ja lääkekeskuksillakin on velvollisuus seurata rokotteiden käyttöä ja sieltä se vyöryy aina sitten sinne eteenpäin, eli jotta hommat pelittäisi hyvin ja oikein. THL:n verkkosivuja päivitetään kiireellisyysjärjestyksessä nyt tällä hetkellä ja totta kai myöhemminkin tehdään vielä tarvittaessa tarkennuksia ja muistetaan kaikki, että tilanne voi muuttua ja voi olla, että me joudumme päivittämään joitakin ohjeita vielä tässä pitkin matkaa. No sitten meillä on muutamia nyrkkisääntöjä, ehkä semmoinen ihan hyvä apu nyt juuri tähän tilanteeseen Ukrainasta saapuvan parissa toimivien rokotuksiin, niin siinä voidaan soveltaa meillä jo olemassa olevaa verkkosivustoa, jonka nimi on turvapaikanhakijoiden parissa toimivien rokotusten sivu. Tällä sivulla on suurin piirtein pelisäännöt tällä hetkellä niin kuin paikallaan. Ehkä voisin sen sanoa, että kun siellä puhutaan hepatiitti A-suojasta, mikä on tietysti tietyllä tavalla tärkeä turvapaikanhakijoiden osalta, jotka saattavat tulla ympäri maailmaa ja sellaisistakin paikoista, joissa esimerkiksi hepatiitti A on ihan endeeminen, niin sen suhteen nyt sitten Ukraina ei tällä hetkellä ainakaan ole mikään semmoinen merkittävä riski tämän hepatiitti A:n suhteen. Mutta muuten tuo sivu, niin sitä lukemalla pystyy soveltamaan erilaisiin tilanteisiin sitä tietoa. No nyt sitten näistä nyrkkisäännöistä, niin ehkä on hyvä muistaa, että Suomessa syntynyt ja asunut aikuinen, niin
Valtaosalla on tämmöinen täysi perussarja kurkkumätä ja poljota vastaan, niin valtaosalla se on kunnossa. Ja useimmat aikuiset ovat saaneet tehosteita myös aikuisiällä. Ja meillähän on ollut Suomessa tämmöinen sokeripala-poljokampanja vuonna 1985, jolloin melkein koko väestölle tarjottiin elävä heikennetty poliorokote. Lisäksi meillä on ollut tämmöinen aika tiheä poliorokotussuositus aikaisemmin, ja poliosuojia on tehostettu myös vaikkapa esimerkiksi ihan matkailun vuoksi aikuisillakin. Ja näin on, että polion suojaa tehostetta tarvitaan oikeastaan vain tietyissä erityisissä tilanteissa, joita tulee tuossa vähän myöhemmin käytyä läpi. Ja kurkkumätä. Ja siitä voisi sanoa tämmöisen jaon, että se ei ole niinkään herkkä tarttumaan. Ja sitten meillä on se toinen ääripää, eli tuhkarokko, joka puolestaan tarttuu erittäin herkästi. Ja sitten kaikilla lapsilla ja aikuisilla tulee olla joko sairastettujen MPR-tautien tai sitten MPR-rokotusten tuottama suoja tuhkarokkoa, sikotautia ja vihurikkoa vastaan. Ja lapsille toki tietysti ensimmäinen rokotus annetaan siinä 12 kuukauden iässä. Mihin siellä kannattaa nyt kiinnittää huomiota, niin on tietysti niin, että älä kuitenkaan oleta, että ne rokotukset on kunnossa, vaan kysy ja tarkista. Ja sitten semmoisia asioita, mitä sieltä voisi bongata ja miettiä, missä voisi olla jonkinlaisia tilanteita, että rokotussuoja ei ehkä ole kunnossa, niin esimerkiksi siellä työntekijöiden joukossa voi olla vaikkapa muualta, muista maista maahanmuuttaneita, joiden suoja ei olisi kunnossa. Sitten meillä on rokotusvastaisuutta tai epäröintiä. Se on, saattaa olla yleisempää jossain tietyissä maissa tai tietyissä kulttuureissa. Niin tällaiset usein siellä jo terveydenhuollon ammattilaiset tunnistaakin ja tietää ja osaa ajatella, että täytyy tarkistaa henkilön suojaa. Sitten Suomessakin on alueellisia eroja esimerkiksi tässä rokotusmyöntyvyydessä, ja sitten siellä joudutaan miettimään esimerkiksi, että onko juuri näillä alueilla perhemajoituksen järjestäjiä ja tämän tyyppistä toimintaa. Ja sitten ehkä siellä pitkäaikaisesti vastaanottokeskuksessa työskentelevien nuorten aikuisten poliosuojaan voi kiinnittää huomiota, koska nuorissa aikuisissa voisi nyt olla niitä henkilöitä, joilla sitten se poliosuoja ei olisi niin kuin kertaalleen tehostettu siellä aikuisten aikana, niin siellä saattaa olla sellainen tilanne, mikä kannattaa bongata. Ja sitten kaikilla henkilöillä edelleenkin tosiaan niin aina se, että ne MPR-tautien suoja olisi kunnossa, että siihen pitää kiinnittää huomiota. No sitten sen lisäksi, että tämän muun perussuojan lisäksi on myös tärkeää, että se suoja koronavirusta vastaan on kunnossa. Kuten Anninan esityksestä kuultiin, niin sitä koronavirusta toki siellä Ukrainassa on ollut, ja sitten taas rokotuskattavuudet ei siellä ole kauhean hyvät. Ja koronarokotuksessa noudataan tosiaan samoja kansallisia ohjeita kuten muutenkin, ja tätä lisätietoa löytyy ammattilaisilta meidän verkkosivuilta, ja kunnathan huolehtii sitten näistä rokotuksista, ja joissain tilanteissa, joissain kunnissa osa koronarokotuksista annetaan myös siellä työterveyshuollossa. Ukrainasta paineiden kanssa satunnaisesti tai lyhyen aikaa toimivien henkilöiden rokotuksissa. Tämmöisiä voisi olla tämmöiset keikkaluontoiset tulkit, jotka käy harvakselta jossakin, vaikka haastattelutilanteessa, poliisilaitoksella tai muuten auttamassa tilanteessa. Myös itse poliisit, rajavartijat ja sekä sellaiset henkilöt, jotka esimerkiksi vain vievät tavaraa vastaanottokeskuksiin, niin ne voidaan laskea tämmöiseksi satunnaisiksi kohtaamisiksi. Ja silloin riittää yleensä ihan tämä normaali suomalaisten aikuisten rokotusohjelman mukainen perussuoja, ja nämä henkilöt eivät yleensä tarvitse muita rokotuksia. Ja tärkeä asia, se MPR-tautia vastaan se suoja on syytä olla kaikilla kunnossa. Tämä on riippumatta siitä, onko henkilö lyhytaikainen tai pitkäaikainen kontakti sieltä Ukrainasta saapuneisiin henkilöihin. Ja kaikki työntekijät vastaanottokeskuksessa tai missä tahansa muussa työtilanteessa vapaaehtoistyötä tekevät ja Ukrainasta tänne paineita tai siirtyneitä henkilöitä majoittavilla, niin myös yhtä lailla joko kaikki taudit sairastettuna tai kaksi annosta MPR-rokotetta annettuna. Ja lapsilla tosiaan sitten tämä MPR-rokotus ensimmäinen annos annetaan 12 kuukauden iässä, ja mitään tämmöistä aikaistamisen tarvetta tämän syyn takia esimerkiksi ne ei ole, jos perhe vaikkapa sitten majoittaisi Ukrainasta tulevia henkilöitä. Kurkkumätäsuoja, niin aikuisella ei tehostamisen tarvetta ole, jos on saanut vähintään sen 3 annoksen perussarjan kurkkumätää vastaan, ja
sitten nämä tämmöiset iänmukaiset tehosteet ovat kunnossa. Ja tässä oli vielä kerrattuna se, että minkä ikäisenä Suomessa yleensä annetaan kurkkumätä komponentin sisältäviä rokotteita, eli tuo DTaP siellä 14-15-vuotiaana ja 25-vuotiaana, tai sitten henkilö on saattanut saada myös puolustusvoimien palveluksen aikana tämän DTaP-rokotteen. Sitten DT-rokotteen suoja tehostetaan Suomessa 4-5 ja 6-5 ja sen jälkeen 10 vuoden välein. Ja sitten se, ehkä se tärkein muistuttava tästä, että jos siitä edellisestä tehosteesta on yli 20 vuotta, niin anna sitten se DT-rokote, vaikka ei vielä olisi esimerkiksi tullut tähän 45 tai 65 vuoden ikään. Ja sitten tietysti tässä on se näissä rokotteissa se, että samalla nyt sitten DT:llä tehostuu tuo jääkokoistussuoja ja DTaP:llä myös sitten se hinkuiskasuoja. No, koska Ukraina luokitellaan tällä hetkellä korkean polioriskin maaksi, niin se poliosuoja täytyy tarkistaa ja myös se täytyy täydentää tarvittaessa. Ja missä tämä tarve voi olla, niin se on pitkäaikaisesti tai toistuvasti vastaanottokeskuksessa työskentelevillä. Näitä on esimerkiksi nämä ohjaajat, siivoojat, vartijat, pitkäaikaisesti siellä työskentelevät vapaaehtoistyöntekijät, pitkäaikaisesti tai toistuvasti työskentelevät tulkit ja sitten nämä terveydenhuollon työntekijät. Ja sitten vastaanottokeskuksen muut asukkaat pitää muistaa huomioida. Päiväkodissa toki heillä saattaa jo tämä suoja ollut tarkistettu kuntoon aikaisemmin, mutta että joka tapauksessa muistetaan myös heidät. Ja sitten päiväkodissa vakituisesti työskentelevät, jos päiväkotiin tulisi lapsia Ukrainasta. Ja sitten henkilö tai perhe, joka majoittaa korkean polioriskimaista tulevia turvapaikanhakijoita omassa kodissa, niin nyt yhtä lailla sitten tämä poliosuoja sieltä, jos majoittavat Ukrainasta tulevia, niin pitäisi muistaa tarkistaa. Ja näitä tehosterokotuksia ei tarvita, jos henkilö on aiemmin saanut täyden poliorokotussarjan, eli vähintään sen 3 annosta, ja aikuisiällä 1 tai useamman poliotehosteen. Tällöin ei tarvita poliorokotusta. Mutta jos poliorokotuksen perussarjassa on puutteita, se on syytä täydentää, ja jos henkilö on saanut ainoastaan perussarjan, annetaan 1 tehosteannos. Ja perheen lapsilla on tarpeen olla tämmöinen kansallisen rokotusohjelman iänmukainen suoja kunnossa. No sitten terveydenhuollon henkilöstön rokotuksista voisi pointata sen, että tiettyjen näiden perusasioiden ollessa kunnossa, niin pitää muistaa se, että terveydenhuollon työntekijä saattaa kuitenkin tarvita suojan hepatiitti B:tä vastaan. Ja erityisesti tietysti muutenkin on se perussääntö, että hepatiitti B-rokotusta suositellaan henkilöille esimerkiksi, jotka ottavat verinäytteitä tai voivat muuten altistua vaikkapa esimerkiksi sitten verelle pistostapaturman kautta. Jos työhön ei kuulu tämmöisiä tehtäviä, niin riski toki saada se hepatiitti B-tartunta on aika pieni tai olematon. No sitten, jos meillä on Ukrainasta saapuneita hoitava terveydenhuoltohenkilöstö, joka työskentelee esimerkiksi terveyskeskuksessa tai sairaalassa, niin poliosuojaa ei tarvitse erikseen täydentää tai tehostaa, jos työntekijä on aiemmin saanut täyden poliorokotussarjan ja aikuisiällä 1 tai useamman poliotehosteen. On koonnut tähän myös tämmöisen lyhkäisen dian siitä, että tarvitseeko sieltä Ukrainasta paenneiden tai sieltä siirtyneen tänne siirtyneiden parissa työskentelevä tai hänen lapsensa PCG eli tuberkuloosirokotteen. Ja turvapaikanhakijoiden parissa työskentelevä ei tarvitse tuberkuloosia eli PCG-rokotusta. Aikuisten tuberkuloosia torjutaan muutenkin aivan muilla tavoin kuin rokotuksiin. Myöskään työntekijän lapsi ei tarvitse rokotusta. Että tuberkuloosi voi tarttua vain henkilöstä, joka sairastaa sitä hoitamatonta keuhkotuberkuloosia, ja tällaisessa tilanteessa käynnistetään sitten ne muut tuberkuloosin torjuntaohjeen mukaiset toimenpiteet. Tuossa on myös linkki tämmöiseen kattavaan toimintaohjeeseen. Ja tarvitseeko sitten ukrainalaisia majoittavan perheen lapsi PCG eli tuberkuloosirokotuksen, niin Suomessa tätä ihan perustietona vielä kerrataan, että Suomessa tätä PCG-rokotusta on tarkoitettu kaikille vastasyntyneille tuonne vuoteen 2006 asti ja sen jälkeen vain tiettyihin riskiryhmiin kuuluville vastasyntyneille ja alle 7-vuotiaille lapsille.
Jos tämmöisessä majoittajaperheessä on alle 7-vuotiaita lapsia, niin me suositellaan, että terveydenhuollon ammattilaisen on syytä silloin arvioida tämä mahdollinen tuberkuloosin riski ja antaa muun muassa ohjeita sinne majoittajaperheelle. Ja sitten muistetaan, että se lasten tuberkuloosi on Suomessa harvinainen ja tämä lasten tuberkuloosin seuranta ja diagnosointi ja hoito tehdään mieluusti siellä erikoissairaanhoidossa ja myös ne BCG-rokotukset on keskitetty esimerkiksi lasten poliklinikolle tai sitten jos olisi sellainen tilanne, että olisi vastasyntynyt, niin sinne syntysairaaloihin. Ukrainasta paineen lapsen tai nuoren kanssa samassa koulussa tai päiväkodissa olevan rokotuksista voidaan sanoa tämmöinen simppeli perussääntö, että jos lapsi tai lapsen tai nuoren rokotussuoja on silloin riittävä, jos hän on saanut ne kansalliseen rokotusohjelmaan kuuluvat rokotteet, jotka annetaan neuvolassa ja koulussa hänelle. Ja jos se rokotussuoja havaittaisiin puutteelliseksi, niin se on tietysti totta kai syytä täydentää. Ja tässä on vielä linkit niihin rokotusohjelma lapsille ja aikuisille sivuumme ja sitten tuohon nopeutettu rokotusohjelma poikkeukset ohjeistukseen, jota voi sitten soveltaa näissä tilanteissa. Ja sitten on vielä linkki tuonne lasten ja nuorten koronarokotuksen sivulle. Ja mullakin oli tässä sitten viimeisenä kertauksena, että mistä se terveydenhuollon ammattilainen saa sitä lisätietoja ja apua. Eli meidän infektiotaudit ja rokotukset -sivusto, sieltä löytyy tosi paljon tietoa ja nyt tässä tapauksessa sitä sovellettua tietoa löytyy sitten sieltä sovellettavaa tietoa sieltä turvapaikanhakijoiden parissa toimivien rokotukset -sivulta muun muassa. Ja sitten meillä oli nämä puhelinneuvontanumerot, jotka ovat tarkoitettu puhtaasti terveydenhuollon ammattilaisille ja heidän avukseen sellaisissa tilanteissa, että ei pysty itse päättelemään esimerkiksi meidän verkkosivustojen avulla, että miten tulisi toimia. Kiitos, tässä oli minun esitykseni. Kiitos, Ulpo. Tänne oli tullut muutamia kysymyksiä. Ensinnäkin kysytään sellaista, että voiko perhe majoittaa ukrainalaisia, jos MPR-suoja aloitetaan vasta nyt? En tiedä, koskeeko tämä nyt sitä, että onko perheen lapsella alkamassa vasta MPR-rokotukset vai niin, että sille Ukrainasta tulleelle ollaan vasta aloittamassa rokotuksia. En tiedä, kumpaa tarkoitetaan, mutta ehkä voit vastata kumpaankin kysymykseen. Joo, no periaatteessa MPR-suoja tulee kohtuullisen nopeasti, että siellä kuitenkin yksi annoshan on erittäin tehokas annos, eli yksi annos antaa erittäin hyvän suojan. Ja useimmiten jo siis yli 95% siis hyvän suojan. Eli tavallaan niin kun annetaan se yksi MPR-annos ja parissa viikossahan ne vasta-ainetasot sieltä kyllä nousee. Oliko siellä vielä jotain muita? Joo, sitten kysytään, että miksi opettajien poliorokotesuojaa ei tarvitse tarkistaa, vaikka opettaisivatkin ukrainalaisia lapsia kokopäiväisesti? No, koulua ei ollut vielä tuossa minun esityksessäni mukana ja mä luulen, että me vielä palataan tähän, mutta koulut on ihan valtavan isoja ja siellä se riski on todella periaatteessa pieni, että jos me ajatellaan tätä riskiä ylipäätänsä tämän polion viruksen kantautumisen Suomeen. Toki tietysti henkilö, joka on saanut tartunnan, niin voi erittää sitä reippaastikin ja suoliston kauttahan se pääsee leviämään. Ja, mutta kyllä se kaikkein, niin kuin ne, miten sanoisin, ne pienimmät lapset ovat sitten ehkä tässä se merkittävin tekijä kuitenkin. Ja tässä vaiheessa ei olla antamassa mitään varsinaista ohjetta, että siellä kouluissa tarvitsisi nyt hirvittävästi olla huolissaan tästä tilanteesta. Mutta voihan tässä tietysti sanoa näin, että jos joku ihminen epäilee, että hänen oma suojansa ei ole kunnossa tai että onko se poliosuoja niin kuin vajaa, niin totta kai kannattaa silloin niin kuin tsekata se tilanne. Ja sitten kysytään vielä, että onko niin, että jos poliorokotusta ei ole neuvolan terveydenhoitaja saanut aikuisiällä, niin olisi hyvä saada yksi poliotehoste. Neuvola terveydenhoitaja, tässä varmaan ajatellaan nyt sitä, että jos hän niin kuin tapaa siellä sitten, eli hän on nyt terveydenhuollon ammattilainen, joka tapaa nyt sitten siellä vastaanotolla nyt sitten niitä ukrainalaisia lapsia, mä olettaisin, että tässä on tämä ajatus. Eli siellä perittäisi sama ajatus, että jos on vähintään kolme annosta poliorokotetta ja yksi
aikuisella saatu rokotus, niin sen pitäisi ainakin riittää. Mutta sitten jos siellä on vajautta, niin sitten täytyy harkita sitä, että miten paljon nyt niitä oikeasti nyt on sitten siellä niitä ukrainalaisia lapsia, ja jos niitä siellä reippaasti on, niin sitten varmasti voisi olla paikallaan sitten antaa se tehoste.